Moi täältä Tähti taivaasta. Pohdimme tänään, mikä on meille tärkeää ja mitä haluamme näkyvämmäksi. Asioita, mitä halutaan näkyvämmäksi. Se, että saa vaikuttaa. Ja missä asuossa. Puhtaus, räkaus, siivous. Tykän siitä pientä keitosta, tykkään vähän näytelästä, tykkään vähän suklaastakin. Vammaisuus ei ole sairaus. Vammaisillakin voi olla. Hyvä elämä, olemme osa yhteiskuntaa ja saamme apua sekä tukea silloin, kun tarvitsemme sairauksien takia. Mutta tarvitsemme myös muuta tukea. Liikuntakaverin ja yhdessä tekemistä. Saa välittää, saa auttaa, saa olla kohtelias, saa kehua toisia, koirat saa haukkua, ihmiset keskustelevat, aina saa kysyä. Tarvitaan aina joku, joka välittää. Henkinen tuki on tärkeää, koulutus, harrastukset, kaverit, apaus keskustella, apaus olla eri mieltä sekä kunnioittaa toisten mielipiteen vapautta. Tärkeää on turvallisuus, luottamus ja huumori.